Nyt palataan muistelemaan tilanteita ja hetkiä piikun ensimmäiseltä syksyltä. Kulin koko syksyn kamera käsissä, että saisin mahdollisimman paljon materiaalia ensimmäisistä tilanteista ja pennun kehittymistä metästyskoiraksi. Edellisellä kerralla jäimme piikun kanssa keväthangille. Pilikkireissulla oltiin. Kevään aikana kerittiin parin purovarressa piipahtaa kahtelemassa majaavia, vaan eihän niitä uusia löytynyt ja osasta lähteneet kokonaan. Palokerille piti vähän voksailla. Kevättä seurasi pian alakukesä ja ensimmäiset helteet. Alettiin heti totuttelemaan vetteen. Kahlailtiin läheisen villystien sorakuopassa, jossa vesi seisoi läpi kesän. Kesällä oli kesän touhut. Marjastettiin, lorkittiin vesillä, rallattiin pihalle ja lenkkeiltiin. Pihan nurkalla on hirvillä kulkupaikka. Kiertää tätä kummulaita takana oleville vanhoille sarroille. Tämä vasaporukka meni ja satunne näkemään. Annoin niille reilusti etumatkaa, ettei vain satuta pahki. Ja vein piikun ensimmäistä kertaa kuumille hirvejäljille. Näki, että jännittää, mutta vähän kiinnostaa. Varmisteli, että isäntä tulee kanssa. Seurailin pari 300 metriä ja tultiin pois, ettei häiritä vasaporukkaa. Tuli ensimmäinen kova ukko. Pidän tärkeänä opettaa koirille sietokykyä ja rohkeutta hankalampiin asioihin. Piiku luimisteli kopissa. Menin kaveriksi vähäksi aikaa ja kuulettiin yhdessä juriin. Piikku rentoutui huomattavasti eikä myöhemmät kukkoset enää niin hirvittäneet. Pian koitettiin miten se pyörälenkki onnistuu ja ei mitään ongelmaa. Menohaluja vain tuntuu olevan. Loppukesän yöt alkoi jo hämärtämään. Tuli parina yönä mehto pihalle. Satun olemaan herrillä vielä ja katon reagoiko piiku mitenkään. Matkaa piiku ja meton välillä on 30 metriä, mutta ei näköyhteyttä. Siellähän se piiku kopin ovelta ihmetteli rapsetta. En tiedä saiko hajua.
Lähin heti pian ulos ja vein piikun kuumaan jälkeen. Näyttähän tuo, että jotta haju siinä on, että kiinnostaa. Niin tuli lopulta autettu elokuun 20. ja varsinainen kiinnipitoaika loppu. Nyt kehtasi lähteä reilusti mehtään. Ensimmäinen mehtureissu suunnattiin palovaran päällisiin kangasmaisemiin ja rämien laitoja kiertelemään. Kostea, kevyttä sumua hautuva syysaamu oli koristellut hämähäkkiin seitit, joita kevyt tuulehenki keinutteli. Isäntä ja koira tykkäsi. Siinä se tuli piiku ensimmäinen lintutilanne. Näki, että sattui parven maahanjuihin, ja teeri hän pomppasi ihan nokaa eestä. Toisella reisulla nousi taas poikue puihin, josta yksi erkani ja pölähti minun viereen istumaan. Mikä? Alun varovaisuuden jälkeen kävelin jo lopulta puun alle ja koitin saada piikun hoksamaan linnun. Siinä kuitenkaan onnistumatta. Piipu. Mikä se täällä puussa? Niin teereltä lopulta hermo petti. Mitähän liemahtaa koira tuossa miettiä? Livahettiin ensimmäiselle reissulle puiston puolelle, Raatevaaraan. Nämä ei ole niin linturikkaita yleensä, mutta onhan täällä ihan eri tunnelma liikkua, mitä talousmetissä. Kierrettiin vain Raatevaaran eteläisempi osa, semmonen näppi 4 kilometriä.
Loppupuolella nousi eestä koppelot puuhun. Piiku käväsi perässä ja tuli kohta minun luo, että mitä pysähyn. Toinen koppelo kotkotti kuusessa. Yllytin piiku äänen suuntaan ja jäin oottamaan. Kyllä se ääneen tarttu. Hävisi kuusikko. Niin syntyi ensimmäinen lintuhaukku. Muutamia haukahuksia, mutta lopetti ja karkkasi taas maahan ja porkkaan. Minä heivin puuta kohti, johon arvelin koppilon äkkään. Siellä se yhä oli, mutta en saanut sitä silmiin. Hävisi sakiaan kuuseen. Sinne se jäi, ei lähtenyt mihinkään, enkä väkisi ajanutkaan. Ois koira pian luullut, että nekö pitää aija lentää. On opeteltu porokuria. Se on tärkeä täällä. Mehtusta ei tulisi muuten tolokkua. Niihin kun sattuu pahki tämän tästä. Ja kohtuu kuulijainen piiku näissä on. Piiku! Tänne! Tänne näin! Tähän näin! Tähän näin! Piiku! Tänne näin! Tänne! Tänne! Piiku tänne! Istu. Kyllä, ei me mennä poroihin tässä, ei me mennä. Piiku, ei. Ei, ei. Tuu mennä. Hyvä, Piiku. Linnunmehtuun alettua vein piikun parina aamuna meton soitimeen, jos se sieltä helpon löyön tekisi. Ajattelin, että se hoksii meton sointia ja hakea puusta. Vaan ei, ei reagoinut mitenkään, vaikka mehto soi ihan hollilla. Meillä oli meton hoksutus kesken, kun ilmasi vasapurkka ensin hiljaa seläntää ja pian alkoi sonnit öyrästämään vähän matkan päässä. Vaihdettiin sitten hirvihommiin. Kerta hyvää paikka tarjoutu opetella. Kylläpä piikua jännitti. Että mikä siellä noin pahaa ääntä pitää. Koitti taas uusi ilta. Hirvenmehtu ei ole vielä alakanut. Löytyi hirve nuolukiveltä. Piiku ei tuntunut tässä vielä tietävän hirvistä mitään.
Nyt se taisi hoksata. Hommahin jäi kesken. Ei oikein tiedä, mikä siellä on. Niin alkoi piiku ensimmäinen hirvihakku raikkaa. Kaukaa kyllä ja isännän turvista, mutta haukku kuitenkin. Elettiin tärkeitä hetkiä. Jouna oli ensimmäistä kertaa matkassa. Siinä kahta junioria jännitti. Tilannehan oli mitä parhain. Hirvet oli rauhallisia, meillä käsi lähestyä pikkuhiljaa ja kannustaa koiraa. Esimerkkiä ja rohkaisu nuori koira tarttee. Ja käsitystä siitä, että tätä isäntä haluaa. Hyvä. Hyvä, Pippo. Hyvä. Mene, mene. Joo, sen taakse. Hyvä, Pikku. Hyvä. Käytiin jäljet haistelemassa. Hetkeä ennen nousi koppelo eestä puuhun ja sitä piiku nyt koittaa se levittää.
Hiiviskeli niin lähelle, että tavoitin lopulta linnun puusta. Koppelo istuu 20 metrin päässä puussa ja koira hälää myös ryysyissä. Kärsivällisyyttä koetellaan. Ollaan oltu jo reilu puoli tuntia tilanteessa, mutta piiku ei lintua huomaa. Lähin lopulta yhä kohti lintua, että saan karkon aikaa. Siellä se oli. Pitkäänpä sitä vahattiin, vaan ei se viikun sitä hoksa. Olipa melkein ihan ampumapaikka. Tuo levähtää. Istahdettiin piikun kanssa ensimmäiselle yhteiselle erätulille. Istu. Istu. Paikka siitä. Paikka. Kato. Istu. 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 Paikka. Saat. Piu. Tänne. Tänne. Tuon tänne. Tänne. Piu. Tuonne. Siin. Istu. Piku maahan. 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 Hyvä. Siinä. Hyvä. Siinä. Sattuko vähän huono kohta? Sattuko vähän huono kohta? Ootko makkarakoira? Ootko makkarakoira? Ylitin puron kyselemättä piikkoa, että kuvaan kuinka ison houkuttelun takana on saada se perässä yli. En kerinyt kun juuri itse yli, niin tuli kysymättä perään. Hyvää piikku, hyvää! Hyvää piikku! Lähettiin taas mehtä ja heti tapahtuu. Teeristä se levittiin, alkoi ympäriltä kuulua useamman sonnin öläyksiä.
1-2-1 tupsahti meihin pahki lakitielle. Siitä syntyi piikun toinen hirvihaukku. Jatkettiin matkaa kohti Varpujukua. Pysähdyn nauttimaan maisemista. Taustalla näyttää huippujaan Varpujukan takkaa ensin Päätuore ja Syötteen huippu. Siitä oikealle etelleen Ahmavaara ja Sotivaara. Alas väliin jäävi Vasikkavaara, Nuukavaara ja Raiskionvaara. On syksyn ensimmäisiä pakkasaamuja. Kuurassa jehtii aamuauringossa. Kuulen teerten soivan Raiskion lakisuoralla. Satun pahki hetteeseen laskeutuessa Varpujukuan ojan varten. Jukuan puolelta tämä purkaa vetensä Varpujukuan ojaa eli Ruuheojan latvoille. Hetteestä puskeva vesi pöllyttää hiekkaa. Varpujukuan rinteessä törmään tuorehkoon hirven jälkeen, jonka aamun pakkanen on kuitenkin kerinnyt saada kohvaan. Aika syvä. Kumarrus. Nöyrä kumarrus kovinta. Piikku alkoi väliin matalalle lentävät suihkarit jännittää. Pysähdyttiin niitä vähäksi aikaa yhdessä kuuntelemaan.
Teidät oli jo lakisulta lähteneet, kun se piikun kanssa ylitettiin. Kierrettiin jo takaisin päin. Pysähtiin ison kuusen kannon nokkaan istumaan. Hyvin sovittiin, mies ja koira, kannolta maisemia haravoimaan. Kiikaroi vastakkaisen vaarojen rinteitä, mehtätuppain latvoja ja suonluikareita, jos siltä riistaa sattu silmiin. Enpä tuolta ihmeempiä tavoittanut. Piiku porkkaa jossain omia lenkkejään, minun suunnistaessa autoa kohti. Syksyn kolmas ja viimeinen haukku. Tällä kertaa piiku irtosi minun luota ihan rohkeasti. Meni yksin hirvelle. Ollaan taas Syötteen puiston puolella, Kumpuraatevaaran laajassa. Aamun sointinsa lopettaneet teeret nousseet puihin, josta siirtyvät ruokamaille marikoihin. Pohjantikka rassaa vanhassa kuusikossa. Toukkia hakien. Yhtäkkiä piiku haukkuu lähellä. Minkä tuo tuosta pystyi löytämään? Kerkeen on ihmetellä, että mihin tuo haukkuu, kun ei haukku mihinkin. Tuossa suonlajassa häärä. Kanahaukka ilmasi päälle pyörimään ja sille se haukku. Vaaran rinteessä satun kohtaan, jossa karhu oli kaivannut vanhaa runkoa sammalikosta muutaman metriä penkonut kantaa. Syötävähän se hakkii. Toukkia ja muurahden munia. Muun muassa.
Vielä täällä vannossa kuusikossa kuukkelita näkki. Onpa joku mitä räkyyttää malli. Veitikka se on tuo kuukkeli. Varsin osaa härnätä ja on osin uteliasi. Piiku löysi pororraavan. Mahdollisesti suen tappama. Ainahin paikalla on isompi peto käynyt, kun piiku on jäykkänä ja häntä koipien välissä. Elää piiku. Jaa. Tämmönen. Raavulta kun lähettiin, kulki piiku pitkän matkan ihan jalossa kiinni, ennen kuin rentoutui taas. Ja puron ylitys. Tovin sai houkutella, että lähti tulemaan. Hyvä pikku. Tämmöstä porukkaa seurailtiin pari kilometriä, vaan ei päästy lähelle, kun pakkaskeli roussehti. Niin tuli ensilumi. Me noustiin taas jukua. Nyt on parrata aikoja löytää hirviä päivämakkuita vaarallaan vanhasta kuusikosta. Siellä nyt ajon piikun kanssa porkata kuusikossa varmaan useampana päivänä. Ja porkattiin. Piiku tuntuu tekevän ihan hyvää hakua. Muutama saametrin sättillä kiertelee. Tämä selvisi siitä, kun useampana päivänä täällä liikuttiin. Ja silloin näin, missä asti piiku oli liikuskellut. Pian löydettiin ensimmäinen makkuupaikka. Arvelin vain hirveän tästä lähtenyt tunti pari sitten. Oli makkus jo jäähtynyt ja osin jäätynyt. Sitä jälkeä seurattiin, mutta oli määrätietoisesti painellut kohti varpujukua. Jo lyhyen päivän takia en jatkanut pitemmästi, vaan palattiin takaisin kuusikkoa vorkkaamaan. Löydettiin melkoinen jälkisoppa keskipaikkelta. Ja pian sitä selvitellessä satun pahki yksin liikkuvan sonni. Piiku oli tietenkin muualla silloin. Karkkuhirvi sattui kuitenkin sitä vastaan ja ohimenevää haukku muutaman kerran, mutta ei lähtenyt pitemmälle perään.
Palates oli vielä tämä tappipää taimikossa, mutta annettiin sen olla. Kotiin piti lähteä. Lumen tultua alkoi piikulla kajahella haukkuja tämän tästä. Se alkoi yhtäkkiä löytämään linnut puista, mutta kerta toisen jälkeen linnut karkasi, etten kerinyt kuin muutama askeleen ottaa, tai vasta kuunnella haukkua. Tämmönen oli koko syksyn ainoa tilanne, että olin kerätä ampua, mutta jäi ihan sekunneista kiinni. Ja taas haukku kajahtaa lumisesta metästä, mutta ei kestä pitkään. Laskeskelin lokakuun lopulta marraskuulle kehkeytyneen vajaa parikymmentä haukkua muutaman reissun aikana, mutta ampumaan en päässyt. Lopulta tuli lunta liikaa, että kulku meni raskaaksi ja lopun kauan lumikelien temppulu oli mitä oli. Ei tämmöisellä kellellä kannata hirvelle yrittää koiraa. Polokevat. Semmonen se oli minun ja Piiku ensimmäinen syksy. Lyhyesti summattuna voisin kertoa piikun vaiheesta näin. Alusta pitäen on ollut lähtöissä riistavietti. Linnut ja hirvi on kiinnostanut heti. Hirvi toki pelottanut, mutta siinäkin kehitystä tapahtunut huomattavasti niissä muutamissa tilanteissa, joita kerty. Oli ehdottoman tärkeää, että isäntä tulee kans. Sen näki monta kertaa. Pohjiksenhan ei tarvitsekaan olla sitkeä seuraaja, ja se on yksi valintariteeri ollut itselle. Me pyydetään yhdessä tehokkaasti rajattuja alueita ja koira tulee pois, kun minä tuun pois. Juoksuhirviä ei tarvitse seurata. Lintuhommissa oikeastaan sulamman ajan kaikissa tilanteissa Piiku lähti innokkaasti perään, mutta palasi aina maahanjuuriin. Ei ymmärtänyt ollenkaan hakea lintuja puista, ei löytynyt vaikka minä heivin linnun näköyhteyden monta kertaa. Muutaman haakualun sai linnuista, jotka jäi niin lähelle, että pysyi matkassa. Linnut vain ei kestänyt koko syksynä. Ehkä liian innokas räväkkä aloitus. Lumen tultua alkoi löytämään lintuja puista, mutta yhä karkkelivat heti haukun alettua. En kerinyt juuri liikahtaakaan. Linnuista ja hirvistä ei ollut puutetta, mutta se ei vain vielä homma toiminut riittävän hyvin ja vähän sattuman puutetta toki. Useamman linnun olisin voinut ampua, eli yrittää aina, samoin hirviä. Mutta ilman haukkua sitä ei kannata tehdä, kun koiraa opetettu. Koira luulee, että riittää, kunhan juoksentelee ja kaivelee mättäitä. No ensi syksynä jatketaan. Toivottavasti. Jäin oottamaan latvalinnustusta, joka vuosikymmenten jälkeen on luvallista taas. Ensimmäistä kertaa minun aikana. Lintuja näkyy. Hyvältä näyttää.